Maalissa Nippe Laitinen, Mikko Kytölän lisäksi Korsunov, Vidakovic, Aras. Mutta tietenkään jokaista tilannetta ei voi nähdä. Ja mikäli tilannetta ei näe, niin... Oi, oi! Oi, oi, tämä tuli pahan sauman. Herzeg laukoo kaukaa. Korpela, vastassa Häivälä. Korsunov. Newton. Maali! Se on maali! Se on Dynamon tasoitusmaali ja sen tekee numero 10 Sergei Korsunov, joka käy tervehtimässä isänsä. Hyvää isänpäivää, Andrei Korsunov! Katsoin, että mitäs Nikola Herzeg tuolla kantaa palloa mukanaan. No jopa sentään. Junno ohittaa taitavasti kadun puolustajan ja blokkaava pelaaja saa jalkaa väliin, mutta pallo ottaa kimmokkeen. Sinne se painuu yläpeltiin. Se ilman muuta jättää jälkensä ja vaikuttaa, mutta silti pitäisi pystyä nyt hyvään suoritukseen, kun Kytölä pelaa Arasille. Aivan upeaa! Tämä tuli hyvään paikkaan. Sama mies iskee vasurillaan. Sievi johtaa 0-1. Mitä tekee Sege nyt? Tolppaan. Ja näin tässä käy, että Sievi Futsal vie 2 sarjapistettä Pohjanmaalle. Kadylle jää 1 tasapelipiste käteen ja sarja kärki tiivistyy.